Joo. Elikkä tosiaan niin tässä Osku. Mun yksi parhaimpia kavereja. Te ootte ruikuttanut... Ai niin, sori, mä unohdin kertoa ketä mä oon. Siis mun nimi on Ville-Valtteri Vincent Damberg. Ja te ootte ruikuttanut SKFM:ssä, että mä tekisin tämmösen vlogivideon ja nyt mä sit päätin tehdä ja otin tää parhaimman kaverin tähän mukaan myös. Ja kun tosiaan näin, yritin tiedä, että mistä me puhuttais, mut... Niin, mikäs tää meidän aiheesta on? Kirjoita itsestä vai? No, mä voisin kertoa vähän itsestäni. Eli siis mä oon 15, ehkä 98. Asun tällä hetkellä Raisiossa, muutan Turkuun tosta tämän kuun lopussa. Ja sitten kesällä muutan Saloon veljellä. Hain opiskelemaan kokkikoulu cateringilla. Ja tosiaan harrastuksia on salilla vapaa-ottelu Oskarin kanssa ja viskijuonti tietenkin. Hyvässä kaveriseurassa ja täydet. Vanha Tallinna. Helvetin hyvä viski. 5/5 kyllä. Olisiko kerro sä vähän itsestäsi, niin mä menen käymään tuohon. Melkein 15 toukokuussa täytää. Mä olin äsken koulussa niin Ville ja Eppe mun hyviä kavereita tällä näin. Ollaan täällä keskustassa vähän niinku juomassa tällainen. Nautiskelemassa alkoholia. No niin, ei tää mitään alkoholia otava kyllä. Ei. Tässä näin. Vietetään iltaa. Jeppe rapistelee tuolta takaa ja hän ei halunnut tulla tähän videoon käymään. Joo. Mut siis lähi aikoin kun tää on niinku me ollaan suunniteltu Oskun kauan jo tehtäis tämmönen YouTube-käyttäjä, mihin tulee niinku treeniedistystä, miten me edistetään tässä meidän treeneissä niinku salilla käynti. Tää toistaiseksi liity siihen. Joo, tää ei liity niinku treeneihin, mut siis salilla käynti, vapaa-ottelu, hyvät ateriat, proskut, kaikki tulee niinku videoille. Niin mä saan niitä. Joo, Osku tosiaan tilaisuus äsken. Niin. Kauheat kasat. Niin, soijapöhö, proteiineja. Siitä tulee tietenkin video. Sitten kun keksitään puheenaiheet tai voitte tietenkin ehdotella puheenaiheet, niin siitä voidaan tietenkin ottaa puheenaiheet. Et mikä teitä nyt sit mieltä painaa tai mikä teitä vituttaa, niin kertokaa vaan aiheet, niin me voidaan pohtia sitä sit. En ole varma, että on koskari jokaisessa videossa, mutta suurimmassa osassa varmaan lähdetään olla. Onko sulla vielä jotain? Ei mun sen ihmeetempää ole. Jos me vaan juodaan tässä seuraavaan. Joo. Katsotaan, että kuinka käynnissä ollaan loppuillasta. Jos keksitään joku puheenaihe, niin vois tänään jo ottaa joku puheenaihe. Mut kiitti jos katsoitte videon. Arvostaisi jos painatte sitä like-nappulaa tai miten vaan. Voitte painaa alaspäin tai subscribeta sitä meidän kanavaa tai tälleen. Mut kiitos katsomisesta. Videoja tulee lisää, jos haluatte tykkäätte katsoa videoja. Mä ja Osku jatketaan nautiskelua. Hyvät tilajatkoa.